Moni haluaisi yrittäjäksi, mutta yritysidea puuttuu, niin mistä sulla aikoinaan lähti idea tähän Jungle Juice Bariin? Mulla on ollut silleen, mä oon ollut aina aika idearikas. Ulkomailla, itse asiassa Dubaissa, näin siellä tällaisen mehubaarin, mistä sai sitten proteiinismoothin, mikä oli aika kova juttu silloin, koska tuli treenattua tosi paljon ja mä join semmosia erittäin pahanmakoisia palautusjuomia, semmosia esanssisia. Niin sitten kun mä sain siellä Dubaissa käteen proteiinismoothin, mikä oikeasti maistui hyvältä ja siellä oli tuoreita hedelmiä ja marjoja. Mä olin silleen, että vau. Wow. Mä ajattelin, että miksei tällaista ole Suomessa.